Kestin Marko tässä terve. Käydään läpi uusinta tutkimustietoa ja aiheena tunnista kilpailukyvyn esteet johtamisessa ja niin sanottu QVL-lasikatto. Kun meillä on täällä QVL-indeksi 0–100 ja tähän laitetaan tiimit tämmöisestä esimerkkiorganisaatiosta, eli täällä on eri tiimejä. Ja sitten laitetaan tähän QVL-tulokset suuruusjärjestyksessä. Ja täältä lähdetään jostain 30% tienoilta liikkeelle ja tässä on sitten näitä tiimejä. Tyypillinen tämmöinen jakauma tässä. Ja täällä näkyy tällainen niin sanottu lasikatto, QVL-lasikatto organisaatiossa, jossa tämän rajan ylittäminen noin 65% tasossa QVL-indeksissä, niin näyttää olevan tiimeillä vaikea ylittää tätä rajaa. Toki täällä on joitakin tiimejä, joissa on vähän niin kuin murtauduttu tuon lasikaton läpi. Mutta mikä aiheuttaa tämän lasikaton? Johtamiskulttuurissa on asioita. Me voidaan sitten johtamiskulttuurista tunnistaa tekijöitä, jotka aiheuttaa tämän henkilöstötuottavuuden lasikaton. Täällä on johtamisessa mindset, eli se, että millä perusajatuksella sitä johtamista tehdään. Että onko talous edellä vai ihmiset edellä, jos niin kuin ääripäitä ajattelee. Että kuinka tärkeä siinä johtamisessa koetaan se vuorovaikutusjohtaminen ja kuinka taas se talous sanelee sitä johtamisen mindsettiä. Ja sitten signaalipeli. Tuleeko työntekijät kertoa niistä ongelmista siellä työpaikalla ja ymmärretäänkö niitä signaaleja? Ja sitten suunnitelmallisuus. Että onko siellä esimiehillä selkeä vuosisuunnitelma siihen lähijohtamiseen ja sitten vuorovaikutusosaaminen säätelee kaikkia näitä tekijöitä, etenkin esimiesten vuorovaikutusosaaminen. Osataanko käydä kehityskeskusteluja, osataanko varhaisen välittämisen mallia. Ja nämä asiat vaikuttaa tähän QVL-lasikattoon sillä tavalla, että jos siellä on talousjohtamisen harha, että johdetaan talous edellä, ei ymmärretä sitä roita, mitä se kehittäminen tuo, eli sitä takaisinmaksua, mitä kehittäminen tuo hyötyjä tulevaisuudessa, kun siihen investoidaan, ja miten on se signaalipeli siellä, tuleeko työntekijät kertoa ongelmista, onko se suunnitelmallista siellä esimies-toiminta siellä, johtaminen, ja mikä on se osaaminen ja osaamistehot, jolla sitä tehdään siellä. Kaikki nämä säätelee tätä QVL-tasoa, joka siellä sitten organisaatiossa syntyy. Ja kun otetaan huomioon, että tämä QVL-indeksi, joka tässä nyt keskiarvo ehkä on täällä jossain 60% tasolla, niin tämä QVL-indeksi on tuotantotekijä. Liikevaihto on yhtä kuin K-kerroin, eli paljonko yksi tehollinen työtunti tuottaa asiakasarvoa. Sitten tulee henkilöstöresurssi, henkilöstömäärä, teoreettinen säännön vuosityöaika työehtosopimuksissa, ja sitten kerrotaan 1 miinus rakenteellinen ajankäyttö, eli tämä on työn ääressä vietetty aika, ja tämä kerrotaan tällä QVL-indeksillä. Et jos QVL-indeksi on tasolla 60%, niin se tarkoittaa, että tämä kerroin täällä niin on 0,6, ja siinä on aika paljon kehittämispotentiaalia. Ja sitten tietenkin tämä tulos, käyttökate, on liikevaihto miinus kulut. Tämmöinen tietoisku. Moi!